kotipysäkki. Siis ollaan koko päivä oltu kaupungilla riekkumassa, hoitamassa asioita. Ja nyt jäädään siis kotipysäkille. Laitetaan takit kiinni ja Huhuu. siellä näpyttelee jotain. Odotas kassit kaikki. Kato takapenkki. Kiitos. Siis eka meidän tää videopätkä tonne YouTubeen, Koko päivän oltu kaupungissa kävelemässä ja riekkumassa. Oho. Hoitelemassa asioita. Tää ei vaan näyttää. Kelassa ja osuuspankissa ja sitten mentiin en sano enempää. Älä sanotko. En Mä sanokaan. sanon missä. Tigerissa. Missä Tigerissa? Missä Tigerissa? Kaupungin Tigerissa. Ostettiin taas uusi kynttilä, kun ollaan poltettu niin paljon kynttilöitä ja aika hieno Audi. Kato ei näy mitään. Tää on aika tylsä eka tube-video. Niin on. Tulevat Tube-video, jossa tubettajat. tulee tubettajat ja varmaan tulee olemaan 100 000 katsojaa. Ja jos ei tuu, niin sitten rupee tulee. Niin. Jos ei tuu, niin vittu rupee tulee. Jätä jäämä. Jätän jäämät etsämuohan. Pitää kotona. No me kuvataan kotona sitten lisää, koska tää ei näy täällä. Moi!